Hei vaan kaikille, Mikko tässä, ja nyt nopea ilmoitusvideo. Meikäläinen bännättiin Twitchistä viime yönä. Johtuen siitä, että mä näytin striimissä YouTube-video, mikä oli tästä Attack on Titan-sarjasta tehty AMV, niin koska se oli fullscreenissä, niin Twitch päätti, että hei vittu, sähän varastat Attack on Titania täällä, nyt mä bännätän sut! Joten tästä lähtien striimit pidetään hitbox.tv:ssä. Hyvin samankaltainen sivu, mutta omasta mielestä paljon parempi. Mä testasin nyt eilen yöllä nopeasti. Se on täysin toimiva sivu, mä pystyn striimaamaan sinne. Niin jos haluatte liittyä striimeihin jatkossa, tehkää nopeasti tili hitbox.tv, hei mä laitan linkin tonne kuvaukseen. Se on, omasta mielestä se on parempi sivu. Joten striimit muuten toimii samalla tavalla kuin ennen, ainoastaan sivu vaihtu. Tehkää sinne tili ja seuratkaa mua Twitterissä, sinne ilmestyy vielä nämä kaikki kato striimi-ilmoitukset nyt. Mä linkkasin tuon hitboxin mun Twitteriin. Remember to like and favorite, vittu. Mut joo, anyway. Nykyään ei striimata näin Twitchissä, nykyään striimataan hitboxissa. Muuten tismalleen sama meininki. Nähdään taas joskus. Morjes. Ja niin kuin Twitchiin, niin hitbox.tv:hen on myöskin puhelimelle appi, millä sä pystyt katsomaan ja kommentoimaan sinne. Se löytyy sieltä storesta kyllä, se on täysin ilmainen, se on helppokäyttöinen softa, ladatkaa se.